No niin, se on jouluaattoja. Ei muuta kuin hyvät joulut. Kahvia, naamaria. Pikkusen näitä kotihommia, kun jäänyt vähän rempalleen. No niin, lähdetäänpä eteneen käymään tuolla toisella paikkakunnalla ja sitten tullaan takaisin päin. No kaupassa pitää ensin käydä. Eikö ole hieno kuva? Kävin tuolla automaatilla, kun paketti pitäisi hakea, niin eihän tuolla ole posti tuolla sisällä, mutta sinähän luki, että ulkomaatti, niin sehän on täällä pihaa. Eli, onpa hyvän näköinen. Voi että, on ihanasti laitettu. No nyt tuli tämä skootteriosa ja nyt on oikean näköinenkin. 4 pinniä, 2 tyhjää. Tää on se rajoittava systeemi tuohon. Se rajoittaa niitä kierroksia. No niin, kohteissa. Katsotaanpa kauanko sitä täällä. Varmaan syökästä ja sitten pitää lähteä Poitsun luona käymään. No niin, nyt on syöty ja juotu ja onhan se just tämmöisessä vähän vanhemmassa talossa, kun rupeaa remontoimaan, niin sitä riittää sitä remonttia. No, nuoria ihmisiä, niin jaksaa remontoida. Ja hyvähän sitten tulee sitten. Arvo nousee ja kaikki. Nyt lähdetään käymään tuossa Poitsun luona. Sekin oli ostanut tuosta taloon, niin kyllähän ne tekee paljon parempia päätöksiä mitä itse. Ois itekin yhtä nuorena tehnyt hyviä päätöksiä. No, mitäpä sitä murehtii enää. Tässä loppuelämä maksellaan talolainoja. Mutta joo. Hei. Menepä nyt siitä, kun mä oon allerginen kissa. Kyllähän täälläkin riittää huoneita ja kaikkia. Ja hirveän niinkö monta. Huoneita on joka suuntaan, joka päässä, joka matkalla. Mutta joo. Täällä iso uuni. Talon tärkein paikka, autotalli. Hui helvetti, on täällä kyly. Mutta joo, jos tämä laittaa pikkusen tiivistelee ja laittaa vähän maalia pintaan. Hyvä se on. Siinä näkee minkä ajan tämä on tämä autotalli. Onhan niin sanoisa vanhassa taloissa hommaa ja no niin kuin sanoo, että nuoria ne on ja rahaa riittää sitten tulevaisuudessa. Se ei tule remontoa. Sitä ollaan tässä iässä, että parin kaljan jälkeen pitää ottaa purana, ettei aamulla ole pääkipiä ja aamulla ottaa purana, ettei ole joka paikka kipiä. No niin. Se olisi 25. päivä. Tämä laitetaan nyt tuohon skootteriin. Katsotaan toimiiko se. Satanaa jos ei toimi, niin perkele. En sitten tiedä, että voisiko se vielä olla nämä. Pitääkö nuo vielä korjata tuolla? Samalla se nyt pätkii tuonne putkeen, mutta tää varmaan nuo johoot tuolta kattua. On tämä vähän semmonen sekameteli soppa, että en tiedä pitääkö nuo laittaa takaisin nämä. Voiko näillä olla jotain merkitystä? No niin, täällä taas. On tämä nyt paljon paremman näköinen systeemi, mutta joo. Jospa tässä nyt saisi jo hyvälle mallille tämän. Mutta kaappien kanssa on vähän ongelma, kun niitä nyt ei ehdi tillaamaan enää. Ja että saa on noita arkipäiviä perkele. Pakko lähteä sitten huomenna varmaan
Kattelin tähän kaappia, tuonne kaappia. Sitten ne vessan kalusteet. Joo, mutta katsotaanpa nyt mitä tänään. Toivottavasti saa päästään maalaamaan ainakin. Hiotaan seinät ja pakkeloja ja maalataan ja pääsis vähän eteenpäin. Varmaan tuota vessaa ruveta purkaa sitten. Tehdään kaukosäätimelle tommonen koteilo tän. Eihän se mikään siisti ole, kun se ottaa pois, mutta on tuommoista jakorasiasta tehty puolikas. Siinähän se pysyy tuo kaukosäätimelle. No niin, 7 kello illalla, niin vetään nyt tosta munkkikahvit. Joo, tuo seinä on maalattu kokonaan, kaikki patterin välit ja kaikki. Tuo vielä toiseen kertaan. Nyt pystyy maalaamaan tuo seinän tuosta vielä. Ja tuo pitää vielä hiua ja paklata ja kaikki nuo etteisjutut. Joo, on sinä homma. Vittu, tuosta kaudella veittiin tuo kynnys pois, niin totta kai se on maton päälle laatotettu. Niin sitä kun repässä vähän oli matosa kiinni ja laatat halaki pari kappaletta tuosta. Mutta joo, se saa sitten jäädä ensi kertaan. Kyllä se tuolla kestää, kun veti silikoonittumaan. Joo, kello on 10:30, mutta kyllä mä silti nuo viimeiset seinän tajat maalata tuosta. Pääsee sitten huomenna taas tekee eri hommia. Joo. Piti poistaa tuo video, tuo emäntä olikin alasti tuolla äsken. No, mutta joo. Kello on 12. Tuo on maalattu. Tuo on maalattu. Käytävä on maalattu, etteeni on vielä kesken. Vähän, ei paljon. Mutta joo, hyvällä mallilla tämä on. Huomenna voitaisiin ruveta lätkiä vähän lattiaa tuohon. Ja tuohon seinään tulee tehoste seinä. Samalla niin kuin itellä kotona. Mutta näette sen sitten. Nyt saunaa ja sitten syömään ja nukkumaan. Kyllä se tältä päin. Ei tämä nyt vielä tällä hetkellä näytä pahaltakaan, mutta saa nähdä sitten, onko huomenna pitää lähteä kaappeja etsiä. Jos ei löydy, niin pitää tilata ja tulla myöhemmin lailla. Mutta joo, huomasin. Joskus 3 aikaan nukkumaan ja kello alkoi herättää. Oli 7, oli jäänyt herätys päälle. Ja eihän sitä löytynyt tuolta vaateläjästä ja tärisee siellä. Ja no, siinä on 10 minuutin tolkku. Taas sitten herätti. Ei löydy. Se oli tuolla saunassa. No, onneksi sai unta taas. Kello on jo nyt 11 melkein. Ei se auto lähteä käymään vaatekaappiostoksilla. Kaikki paikat ei ole edes auki nyt, mutta käydään nyt kattoo jostain jotakin. Joo, on siinä vielä homma. Mutta jos tänään sais loput maalattua ja vähän lattiaa laitettua ja mitähän kaikkia siinä oli. Kaikkia pieniä hommia, mitä edes niinkö hoksaa, mutta kun ohi kävelen. Ai niin, tuokin ja tuo ja tuo. No niin, Diego hoiti homma. Pitää vaan huomenna ajella ees taas aika paljon, mutta täältä hakea 1 kaappi, peili, toisesta hakea kaappi ja yläkaappi, yhdestä hakea yläkaappi. Joo. No, sitten vielä ne vesikalusteet ja tämmöset. Joo, kyllä Diego hoiti homma hienosti.
Nyt pitää lähteä hakkeen kyllä Rollsia ja Big Mamaa ja Papa Aterian. Jumalauta tulee maha täytti. Kyllä näillä nyt taas jaksaa. Oi et. Saapa nähdä sitten, kun tuo seinä on niin vino ja tuo seinä on vino, että miten tässä nyt käy tässä laminaatin kanssa. Hohoi. Ei se paha ole. Nyt kun ampuu vähän tuosta ohi, niin se tulee tuonne seinään. Ehkä sentti heittua. No niin, hirviät laskutoimitukset. Lähdetään puolikkaalla tuolta tulemaan. Ja sitten sopivalla tuolta päästä. Ja se tulee tuolla täys loppuu tuohon johonkin. Sitten tulee täys ja se menee 7 senttiä tuon oven sisään. 13 senttiä leviä näin. Joo. Koitin laskea sillä, että se ei jää kynnykselle joku 2 sentin liuru. No, katsotaan. Siinä pitäisi olla... Siinä pitäisi olla viimeiset palaset nyt tälle kohdalle. Tuohon pitäisi jäädä yhtä vaille, joka menee sitten tuo tai puolikasta. Joo. Aika hyvin se meni laskujen mukaan, että se menee 7 senttiä jää tuohon, mutta jäi 6,5. Ja sitten tuolta, niin se menee tuonne oven alle just sen verran, 6,5. Sama tuolla täydellä tulee sitten tuohon asti ja tuosta lähtee taas uusi. Niin ei jäänyt tuonne se liittymäkohta. Kello on vasta 7, niin jos tuohon tekisi tuota seinää, vielä kärsi pitää vähän ääntä, niin tehdään nyt jonkun matkaa ainakin. Tehdään sitten illalla noita maalaushommia ja tämmöisiä. Ei ole niin äänekästä. Joo, tässä seinälaminaatissahan on tämmönen harmaa reuna, niin se näyttää semmoiselta erilaiselta, niin se on pakko tehdä aivan täysin tasan tarkkaan tuonne reunaan oikein, ihan tasan. Mikähän näissä olisi paras? Mun mielestä tämä on kyllä ihan hyvä näinkin, mutta ne on vähän eri värisiä kaikki. Ei kai se oo muuta kuin laittaa miten sattuu. No niin, seinä saatu yli puolivälin kumminkin ja no vittumaisimmat pistokkeet ja kaikki tehty. On se niin vino tuo seinä, tuossa on pari vittumista kohtaa, että se pullistuu oikein ulospäin. On vaikea saada tuota laminaattia tuohon. Siinä saisi olla joku 3 millin heitto, niin tuossa on varmaan 100 sentin heitto tuossa seinässä. Tai joo, kyllä se siihen menee pikkuvoimalla. Joo. Ja pysyy kiinni, kun se on naulattu ja liimattu. Hyvä se on. Kello on 10, niin ei viitti enempää jatkaa tuota. Tehdäänpä jotain muuta. Kello on 12:30 jo. Kaikki on maalattu. JNE. Tuolle tekin tuommoisen koteilun. Jalkalistoista. Katsotaan miten mä saan se kiinni. Pitäisi sitä vähän maalatakin tuota, mutta joo. Vessaa nyt vähän aloitettiin tekemään, mutta ei mitään jotain hommata, kun tuohon alas vaan uusi allaskaappi ja siirretään noita ylemmäs. Noita entisiä. Aamusta heti hakemaan niitä kaappeja ja tämmösiä ja sitten käymään kattoo sitä allaskaappia, jos löytyisi. Sen jälkeenhän se pitäisi tuo seinä tehdä ja lattia tuosta eteenpäin sitten. Ja listat. Jne. Mun pitää nyt se kärry. Se kärry on täynnä sitä parkettia eikä kaatopaikkaa auki. Niin mun pitää nakella ne pois sieltä, että saadaan ne kaapit ja kaikki ajettu. Vaa. No. Se on semmoista. Enkä tiedä edes muuten, että mahtuuko ne. Kylläkään ne mahtuu ne kaapit. Toivottavasti. Tai sitten pitää ottaa perälaita irti. Tai joo, nyt mä lähden kyllä vielä
saunaan ja nukkumaan. Aamusta heti olisi tarkoitus lähteä sinne kaupoille. Huomiseen. Kello rupeaa olla jo 3:30. Rupeaa olla jo vähän nälkä. Käy vähän syömässä ja haetaan se yksi kaappi vielä. No niin, viimeinen kaappi kyysä. Ei muuta kuin remonttipaikalla. Miten sitä tavaraa onkin noin paljon? Jumalauta, siinä on päiväksi taas tekemistä. Ainakin. No ei autoko vie tuonne huoneeseen. No niin, seinä on valmis. Paitsi listat puuttuu vielä, mutta oli melko homma. Melkein olisi kannattanut rimoottaa ja tulee tasainen, mutta se on nyt paikallaan, eikä se siitä lähde mihinkään. Joo, nyt voin laittaa pari rimmaa ja sillä aikaa, kun saadaan tämä siivottua, niin ruvetaan laittamaan tuon lattiaan niin tuohon keittiön väliin asti. Katsotaan miten siinä käy. Joo, ajateltiin tämä tästä laatottaa nyt, mutta kun se on pikkusen huonon kokoinen, mun on pakko varmaan näin tehdä. Muuten jos laittaa 2 täyttä, niin sinne jää tämmönen pikkuliuru 8 senttiä. Se on melkein täysiä, mutta kyllä se on paremman näköinen tällä. Elikkä aika paljon joudutaan leikkaa laattaa halki. Siihen on nyt merkattu, että mistä kaikki leikataan. Se on sitten valmis, mutta kun lätkiä paikalla. Ainahan sitä koulussa sanoo, että ei minä matematiikkaa mihinkään tarvi. Kyllä sitä vaan aina tarvii joka paikassa. Vaikka ei niinku ajatellakaan, mutta aina tarvii. Niin kuin tuossakin just laskea kaikkia. Leikkailla liimailla ja vähän ehkä ennakojakin vähän, että mitä pitää ottaa huomioon. Joo. No niin, ruvetaan tekemään laastia leikkaa laata. Ei tuolla vitu paskalla, vaikka se on niinku uusi, niin koitti vaikka kui hinkkas tuosta. Ei, paskaksi meni. Tää tehdä saatana rälläkään. Nyt on vähän kulunut tuo terää, mutta ylä sillä lähtee. Hirviä pölyy vaan. Ja ääni. No niin, siinä on. Ei muuttako laastia lätkimään. No niin, siinä on laatotus tuo. Kyllä se on hyvä. Se on hyvä. Siihen vaan huomenna sitten saumaus. Listat ja systeemit. Melko se tuulihomman pukkas tänne. Saa nähdä. No niin, kello on 11:30. Kyllä se tältä iltaa saa riittää. Nyt mennään ajoissa nukkumaan. No ensin sauna ja sitten syödä ja nukkua. Aamulla sitten täys tohina päälle tuon lattian kanssa. Sitten voi ruveta kokua noita kaappeja. Tai joo, huomenna jatketaan.